Tervetuloa videon pariin ja tervetuloa Tech-pajalle. Testataan Counter-Strike 2 peliä jälleen. Mutta nyt meillä on uusi twisti. Nyt me testataan, mitä tapahtuu, kun kellotetaan keskusmuisti, eli RAM-ylikellotus video Counter-Strike 2 kanssa. Minkälaista suorituskykyboostia voidaan odottaa pelissä? Testi alusta. Mulla on pöydällä emolevylaatikon päälle kasattuna rautaa. Tästä on tulossa custom buildi asiakkaalle, käytetystä raudasta osittain. Ja päädyin sitten tämän kohdalla siihen, että käväs tekee muistille manuaalinen ylikellotus, kun halusin sille vähän lisää nopeutta. Ja oli aikaa, niin päädyin siihen. Joskus näin käy. Joo, tosiaan tässä on alla AMD Ryzen 5 3600 prossuna, joka on tämmönen klassikko vuosien takaa, 6 ydintä 12 säijettä, vakiona maksimiboostit 4,2 GHz. Ja nyt kun me halutaan testata tätä muistia, niin on syytä lukita tuo kellotajus, että se ei se boosti-algoritmi koko ajan sitä säädä suuntaan ja toiseen, joka vaikuttaisi näihin testituloksiin. Joten me päädyin kellottamaan sen kaikille ytimille 4,4 GHz. Tämä on ehkä vähän jopa harvinaisen hyvä 3600, koska harvoin Ryzenit jaksaa ainakaan huomattavasti mennä yli maksimiboostiensa, mutta tämä nyt jakso ainakin helpolla kellotuksella enemmän stress-testaamatta niin tuonne 4,4 ja pysyy siinä tässä testiympäristössä nyt vakaana. Hyvä. Ja sitten ne muistit. Meillä on 32 gigaa tämmöstä Corsair Vengeance LPX-muistia, ja sen vakio XMP-profiili on tämmönen, jossa on DDR4 3 tonninen. Ja sitten nämä perusajatukset 16, 20, 23, 8. Ja tällä vedetään nyt ensin se testi, ja sitten mulla on manuaalisesti haettu kellotaajuus tuolla, tai siis ei pelkästään kellotaajuus, vaan kokonaan ylikellotus tuolla BIOSin puolella 3466. Ja sitten nuo samat pääajoitukset ja plus vielä lisäksi aliajoitukset kiristelty, ainakin jonkun verran kiristelty, joka tulee myös vaikuttamaan tähän testiin positiivisesti. Hyvä. Käypäs katsomassa Counter-Strike 2 puolella nyt sitten tuommoisessa kilpailullisessa pelimuodossa, miten se vaikuttaa. Tästä me nostetaan jo Counter-Strike esille. Katsotaan nopeasti nämä asetukset, jotka on aina melkein samat. Eli nyt meillä on peräti tonne 440p resoluutio, koska huomasin, että tällä hetkellä käytössä oleva näytönohjaaja ei ole pullonkaala tässäkään resoluutiossa, joten pidetään se terävä kuva. Mikäs siinä? Ja muuten meillä on tutut low-asetukset, eli kaikki muuten matalalla, Dynamic Shadows All, Texture Filtering Mode, Anisotropic 16X ja Fidelity FX Super Resolution Disabled. Näillä mennään ja sitten lähdetään tonne Overpassin puolelle katsomaan competitive benchmarkki. No niin, täälläpä sitä ollaan. Nollasta lähtee Average FPS ja 1% low laskenta käyntiin. Ja nyt kun mulla on OBS Studio käytössä, niin minä huomaan, että tää antaa prossulle pikkasen ekstra kuormaa. Testasin nimittäin ennen tätä nauhoitusta, edellisenä päivänä, ilman mitään tallentamista, ja kyllä siinä oli aika huomattavakin ero. Mutta ei se mitään, me pidetään tämä sama tallennusmetodi päällä myös sitten, kun muistit on ylikellotettuna. Hyvä, mutta loppupuolella mennään tästä nopeasti. No niin, nyt lähestytään jo benchmarkin loppua. Katsotaan tulokset vielä, kunhan tulee round win. Siinä se oli 154 averaget ja 104 1% lovit. Eilen kun testailin, me testasin itse asiassa 3 rundia, niin se pysyy koko ajan tuolla 180 pinnassa tuo average. Ja yli 120 ihan reippaasti tuo 1% lovi, eli niin paljon nyt on vaikutusta tuolla OBSn päälläololla. Mutta se sama vaikutus tulee noihin, kun otetaan kohta nuo ylikellotetut muistit vielä käyttöön.
Ja tosiaan tässä myös vaihtui tuo peliversio välissä, eli sekin voi jonkun verran vaikuttaa, mutta en nyt ole ihan varma, että vaikuttaako se hirveämmin. Hyvä, mutta hei, palataan pian saman testin pariin, mutta tällä kertaa nopeammin juoksevalla muistilla. Be right back. Kas näin, takaisin ollaan ja katsellaan täältä työpöytänäkymän puolelta näin, että meillä on tosiaan samat kellotaajuudet prossussa päällä, mutta nyt ollaan päivitelty muistit, tai siis ne on samat muistit, mutta ne on ylikellotettu 3466 nopeuteen ja sitten tässä Zen Timingsin ikkunassa näkyy näitä ajoituksia. Ne ensisijaiset ajoitukset on samat, mitkä on tuossa XMP-profiilissakin. Ja sitten aika kauttaaltaan tikistelty jonkun verran lisää noista aliajoituksistakin. Hyvä, mennään sitten Counter-Strikein puolelle katsomaan, miten tämä vaikuttaa suorituskykyyn. No niin, sama testi, sama rauta, muistit ylikellotettu, sama ukko testaamassa nollasta lähteen. Näin, siitä päästiin eteenpäin ja vedetäänpä taas purkkiin tästä nopeutettu. Loppu alkaapi häämöttää ja meillähän oli 154 average ja 104 1% lovit tälleen samalla tavalla OBS Studio päällä XMP-profiililla. Katsotaas. Nyt nimittäin nämä tuloksetkin jopa korostuu vähän enemmän vielä OBSn kanssa. Noin. 182 average ja 124 1% lovit. Tuohan on lähellä, no ei ihan 20% tuo averagen nousu, ja kun vertaan tonne eilisiin tuloksiin ilman OBS Studioa, silloin mulla oli noin 205, ei se ollut noin, se oli 205 tuo average ja 140 kohdilla 1% lovi, eli ainakin noita averageja kun vertaa, niin eilisillä tuloksilla mentiin sillä noin 13% korotuksella suorituskyvyssä pelkällä tällä muistiylikellotuksella, ja nyt ollaan lähempänä jo 20%, kun pelataan tälle OBS Studio päällä, eli voidaanko päätellä tästä, että kun muistissa on paremmin kaistaa ja on kireämmät ajoitukset, niin nuo taustalla olevat prosessit häiritsee vähemmän pelisuoritusta. Lisää bonus. Mutta siis joka tapauksessa suorituskyky nousi enemmän kuin minä oletin, ja sen takia minä jaksoin tehdä tästä tämmöisen pienen videonkin, kun odotin, että olisi ollut siellä maksimissaan 10%, mutta kun se oli helposti jo heittämällä yli sen 10%, niin se pikkasen niinku sai hämmästymään näitä tuloksia. Ja no, semmoista se on. Ehkä sanotaan näitä Ryzeneilla tää saattaa korostua enemmän kuin sitten Intel-pohjaisilla prosessoreilla, koska Ryzenissa se suorituskyky nousee isommalla kädellä, sanotaanko näin, kun saadaan sitä muistin kellotaajuutta nostettua sopivasti, koska silloin samalla myös Ryzen prosessorin Infinity Fabric kellotaajuus saadaan nostettua vastaavanlaisesti, jolloin tulokset vaan nousee enemmän kuin pelkästään se muistikaista siinä yksinään tekisi. Hyvä, mitä tästä nyt opitaan? No ei nyt paljon mitään, mutta tietysti se, että muisti ylikellottamalla voit tosiaan päästä hienoihin tuloksiin, ja voiko tätä kuitenkaan niin kuin lähteä joka ikiselle suosittelemaan? No ei varmastikaan, nimittäin muisti ylikellottaminen on puuduttavaa ja haastavaa puuhaa, mutta sitten jos olet tämmönen näpertelijä, niin kyllä minä silloin suosittelen, että kyllä siihen kannattaa lähteä. Kannattaa varautua siihen, että kun muisti ylikellottelet, niin jos ei kannata ehkä heti lähteä stress-testaamaan ja kokeilemaan sitä Windowsin puolella tai käyttöjärjestelmän puolella ylipäätään, koska epävakaa muisti saapi korruptoitua käyttöjärjestelmän jopa nopeastikin. Eli suosittelen alkutestausta ensin, että ei mene edes käyttöjärjestelmän puolelle. Siihen löytyy työkaluja. Ja sitten kun on vähän saanut jo vakaammaksi, niin sitten vielä pitkät stress-testit ihan käyttöjärjestelmän puolella, niin kuin meikäläinenkin tekee näissä, jos lähtee muistia ylikellottamaan. Mutta semmoselle niin kuin näpertelijälle tää on kyllä kiva, ja joskus tosiaan meikäläisiltä tulevissa koneissa saattaa olla jo valmiina tälleen tehtynä hyvin hiottu ylikellotus ja vakaaksi testattu, niin mikä siinä? Sittenhän se on vaan lisää
ostajalle. Hyvä, mut hei, ei tästä sen kummempia. Lisää testailua, lisää pelejä ja lisää rautaa taas sitten seuraavalla kerralla. Ja tässä vaiheessa kiitoksia, kun jaksoit katsoa ja game on!